moi! Mulla on siis uusia petsejä ja ajattelin näyttää nyt tässä videolla. Ja minä en ole uusi petsi, mutta aloitetaan. Ja tässä on muuten yksi sellainen, joka on tavallaan uusi petsi. Mutta näytän sen ensin. Eli se on tämä pinkki kissa, mikä nostokissallakin on LPS ja reikä. Sitten tulee varmaan yksi parhaimmista, tai paras ehkä. Seisoa kissa! Tää on mun eka. Tää on ihana. Tää on oikeesti siisti. Tää on tossa tämmönen kiekura. Tai tämmönen jännä. Tää on oikeesti ihanaa. Tuolla on reikä, mutta ei ole LPS. Tää on ihanaa! Niin ja... Niin. Sitten sen mukana tuli yksi tarvike. Näitä on 2 tarviketta. Tällaiset lasit. Siis tällaiset. Mä suljetaan vaikka noita nolle. Mutta siis näyttää tältä. Sitten tuli yksi toinenkin tarvike. Tää on Kinderistä. Tämmönen mato. Sitten tuli tänne ihana kissanpentu. On tämmöisessä leikkimisasennossa. Täällä on niin sanotut tarrasilmät. Tää on ihana. Tuolla on LPS ja reikä. Tuo on ihanaa. Jos kuuluu taustaääniä, niin anteeksi. Siis tämmöinen. Sitten tuli tämmöinen, mikä kärppä tai fretti. Tämmöinen söpö. Ja tämmöiset tähtisilmät, jos on tämmöistä valeita. Ja tällä ei ole LPS, tuolla on reikä. Tämä on tosi söpö. Sitten tuli tämmöinen fretti. Siellä näkyy tuolla tolleen tummasti LPS. Kuitenkin. Ja tää on ihanaa! Tämmönen näin söpöläinen. Ja sitten tuli tämmönen ihana chinchilla. Ja on tämmönen pörröhäntä. Ja nämä pörröhännät on tosi söpöjä. Tämä on ihana. Tuolla on LPS ja reikä. Tämä on tosi söpöä oikeesti. Kattokaa niitä. Tämmönen siis. Sitten tulee toiseksi viimeinen petsi. Tarkennan. Tämmöinen. Joka nuolee tällainen. Tässä on tosi söpöisiä. On tossa niin tämmönen sydän. LPS ja reikä. Tuo on ihanaa! Oho, toi kaatuu. Ja tämmönen söpöläinen. Tää tuohon etiin. Sitten se viimeinen. Mutta ei todellakaan vähäisempi. Tämmöinen.